Jaha. Tile hunting eli ruutujen metsästys. Kuuminta hottia pyöräilypiireissä tällä hetkellä. Ja meilläpä ei vähän oma haasteensa, kun joka puolella on vettä. Ei ole ihan helppoa. Jossain vaiheessa joutuu vetää 30 kilsan pätkän, että pääsee 5 kilsan päähän. Niin ja menin antamaan mun vanhan cyclocrossarin mun veljelle, niin ei mulla mitään gravelipyörää ole. Hiekkatiepätkät menee tälle. Canyon Dude läskäri. Ei. Sitten mennään taas. Komootti reititti Pamilonin tehtaan myymälä ihan kautta. Ei kun pääsee tuolta. Kato. Himskatti. Siinä. Tähän Miika nousi ja sen vitsi peiten nimestä. Jos sulla olisi peiten nimi, niin mikä se olisi? Pamilon. Ei oo kauhean kompakti tää gravel, että läskäri taisi olla ihan hyvä valinta. Tarkistaanpas välillä kännykästä, että joko on ruutu. Onkohan tää villitys jotenkin räjähtänyt käsiin, kun toimii muuten todella hitaasti Stats Hunters. Koko maailma jahtaa ruutuja. Jaa. Nyt tuli joku mökin piha, mutta ei jatketa matkaa eteenpäin. Mennäs backiin. Matka jatkuu. Täältä on aika hienot maisemat noista mökeistä. Näkyy Heinolan tähtisilta ja niin poispäin. Sen verran metsää välissä, että me ei nyt saada maistiaisia. Jos ei tuota niemen kärkeä nyt oot saanut, niin se jää talviruuduksi. Tätä ei tarvi nyt ajaa päähän asti. Tää risteet riittää. Pysäytetään tähän. Stats Hunteri on ihan turha tsekata, kun se ei kerro nyt mitään, mutta jos komootin reititys on oikein, niin tässä kun käännytään, niin saadaan ruutu. Ja sitten mennään takaisin. Sitten on vielä kolmas niemennokka, mikä pitää ajaa päähän asti. Kulun homma. Mikä järki? Ei näe yhtään hullumpia pyöräilymaastoja. Eikä yhtään hullumpia paikkoja elellä. Heinola. Täällä on luonto lähellä, mutta tarpeeksi isoit palvelut toimii. Sykkeet on kohdalla, kun pitää ehtiä kotiin ennen lasten iltapala-aikaa. Tää taas kääntöpaikka. Tuolla itse asuu tuttuja, niin ei ole ihan niin paha vaikka. Mennäänkin 20 metriä yksityisalueen puolella. Ja ei kun takaisin. Kotona jännitetään, että tuliko ruudut vai ei. Tuosta
ei niin kaukana tonne päin, niin on yksi ruutu, joka on kokonaan sininen. Vähän märkää polkea, mutta jätetään se talveen. Ihan kivan näköinen tulipaikka. En tiedä, onko mitään oikeuksia. Ei ole ainakaan kaupungin viralleen tulipaikka, mutta uimaranta ja tulet siihen. Tänään olisi vielä ehkä voinut lasten kanssa tulla uimaan. Ei varmaan enää ensi viikonloppuna. Heinolan hevossaari sightseeing päästä päähän ja sivulta sivulle. Näitä kotiin kohti ja kamerat off. Hei hei!